Siinä olisi nyt sellainen. Mä sain sen lahjoituksen. Nyt se menee käyttöön. Näihin kotihimmeleihin, niin tämän perään kytketään pesukone, kahvinkeitin ja yleissähkö. Toi tulee hellalle. Ja nää, mulla ei ole kymppejä sulakkeita nimittäin, jossain kohtaa vaihdetaan. Mut sitten pesukoneeseen. Tää on nyt vähän hankala, kun tossa nyt on se ongelma. Mut mä nyt otin tän viimeisenkin kannen tästä irti. Enkä enää aio laittaa sit takaisin kiinni. Tää lähtee tästä, kävelee viimeiselle matkalle. Se lähtee viimeiselle matkalle. Ja toi yläosakin lähtee viimeiselle matkalle. Ja se korvataan sitten vähän nykyaikaisemmalla systeemillä. Mutta kun mä nyt mietin, että miten mä sen tekisin, että se olisi sellainen NS todella järkevä. Kun mä haluisin, että noi olisi eri sulakkeiden takana tää, vai pitäisikö ne laittaa saman taakse? Pakastin ja toi jääkaappi. Tämä näin. Se olisi 16 sen takana. Ne kyllä menis kympinkin takana. Kymppi. Ja sitten tää yleismeininki täällä. Yleismeininki, eli toi telkka. Toi telkka, stereot, mitä tässä nyt on. Tää telkka. Toi tulostin. Ne vois olla vikavirran takana kyllä. Eli kaikki nämä roikkahässäkät sun muut. Ne vois olla vikavirran takana. Mut toi jääkaappi ja pakastin omaan ei vikavirran taakse, koska siinä on semmoinen ongelma, että mikä tahansa. Miksi tää on tällainen ihmeellinen tää laite, kun ei tää voi... On nää kyllä romuja nää tämän päivän telkkaritkin oikeesti. Kauheeta pöhömpömpömpö. Koska mä en halua, että... Mut sitten taas pesukone ja kahvinkeiti. Kestääksköhän ne olla saman takana? Kun mä tykkäisin, että niitä pitäisi samaan aikaan pystyä tarvittaessa käyttämään. Vai laittaiskohan kahvinkeittimen ja... Se olisi kyllä hyvä olla vikaviron takana sekin. On tää kyllä vaikeeta suunnitella, kun mä en halua sitä vikavirtaa tohon jääkaappiin enkä pakastimeen. Ihan sen takia, että... Kun ymmärrättehän te varmaan, että tulee mikä tahansa vika jonnekin, minne tahansa, niin se sulattaa jääkaapin ja pakastimen. Onko siinä järkeä? No ei ole. Onko vikavirtasuojassa järkeä? No kyllä on, tietyissä paikoissa. Se saattaa säästää ihmishenkiä. Mutta ei sen tehtävä ole tehdä elämää hankalaksi. Mutta toisaalta taas sitten jos ajatellaan, että jääkaappiin tulee semmoinen vika, että se runko tulee jännitteelliseksi. Ja sä saat siitä tällin. Ja sitten jos sulta jostain taivaan kannelta kysellään, että olisiko kannattanut laittaa vikavirtasuoja, niin ehkä siinä kohtaa vastaus on, että olisi kannattanut. Mutta taas toisaalta vaakakupissa painaa köyhyys, ja jos köyhä hommaa jotain ruokaa tuonne, niin ei silloin varaa. Niin, mikroaaltouuni, pesukone. On tää muuten vaikeeta toi vikavirtasuojan suunnittelu oikeesti. Miten nää nyt ryhmitetään?
miten mä saan sen nyt? Voi noin nousujohot nyt ei ole mitään niin hirveän paksu. Jos ne olisi paksumpia, niin mä vetäisin siihen sen verran rivin tavaraa, että sitten on vielä se tarkastusjuttukin vielä. Täytyy kysyä, että milloin tehtiin tyyppi tulla mittaamaan ja katsomaan ja hyväksymään ton kytken. Mutta kun ei tuossa kytkennässä sinänsä mitään ihmeellistä ole. 3-4 johtoa tulee ylös ja näin. Mutta se, että on siellä noususulakkeet tietysti, että vaikka täällä tekisi mitä, niin ei sieltä mitään ongelmaa silleen tuu. Mutta joo. Mutta kyllä nyt silleen saa olla suunniteltuja, että täytyy nyt oikeasti, on tää hankala muuten oikeasti tää homma. Se pitää miettiä vielä silleen oikeasti, että tuo hellan uunivaihe on sama vaihe kuin pesukone. Mikroaaltouuni ja kahvinkeitin ei viihdy samaan aikaan. Olisi hyvä saada vikavirran taakse tää kyllä tää hässäkkä. Joo, tuosta on vikavirran nyt oikeasti jättää tuosta pois. Olisi se tietyllä tavalla hyvä olla olemassa, mutta on tää kyllä oikeasti vaikeeta. Tää on oikeasti ihan ihmiset vaikeeta pohtia tätä asiaa. No 10 ampeeri on, sovitaan nyt silleen, että 10 tulee ilman vikavirtaa. Kärsiskohan toi kahvinkeitin ja On tää oikeesti, tää on ihmiset vaikeeta. Tää on todella hankalaa suunnitella tätä hommaa. Ongelmaahan ei ois, tai saas niin helppo suunnitella, kun saas kunnon nousun tohon tempastuun, mutta kun tohon ei saa kunnon nousu. Tai saa, mut se maksaa. Sit se maksaa taas köyhälle ihan liikaa. Et vetäis kunnon jotain 6-4 nousuun tohon, mut sitten tohon putkeenkaan ei se mahu. Mutta joo, mut siis Pitää ottaa ihan paperi. Otetaan paperi. Otetaan miettimään. Otetaan paperi. Aletaan piirtämään. Oho. Tässä on nyt meidän, mähän en siis virallisia kaavioita tiedä, mutta eikä mua oikeastaan kiinnostakaan. Siinä on 3x25a. Ja tässä on nyt vikavirtasuoja. Ja sitten tietysti 0. 1, 2, 3 ja 0. Noin. Täältä otetaan sitten pesukoneelle. Tässä on vielä toi päävirtakytkin matkan varrella. Mä nyt en piirrä sillä siihen. Tästä tulee hellalle. Tehdään tälleen, piirretään tälleen näin. Noin. Ja tossa on se 0. Tehdään tossa on nyt se hella. Ja tohon tulee nyt se 3x16c. Eli tämä paketti, kun nyt ei muuta satu olemaan, niin tollanen. Sitten oletetaan, tää on nyt olettamusta. Oletetaan, että toi ykkösvaihe nyt menee tänne ja tää on uuni tää ykkönen täällä näin. Niin tästä uunista
Mutta sitten meille tulee kytkentä, että uunia hella ei saa olla saman, tai uunia pesukone ei saa olla samaan aikaan päällä. Ja kakkosvaiheeseen kytketään sitten. Miten tämän nyt oikeasti tekisi? Mä en edes muista, mikä on sulakkeen kytkentä, johdonsuojan kytkentäkaavio. Silloin sinänsä ole merkitystä. Ja tämä täältä otetaan ennen vikavirtasuojaa. Otetaan raapastaa 10A. Meillä ei niitä kymppejä nyt ole, mutta me rakennellaan se tällaisilla nalleilla. Vaihdetaan sit joskus. Se on nyt periaatteessa ihan turvallinen. Tässä olisi sitten jääkaappi. Pakastin. Jääkaappi pakastin olisi tuolla. Niin kuin raakaa oikeita sähköä. Ja täällä on vikavirtasuojan takana olevaa kamaa. Ja sen nollahan pitää ottaa sitten tietysti tuosta vikavirtasuojan ulostulopuolelta. Ja tämän nolla otetaan sitten täältä näin. Raakana ineen. Mutta, no siinä olisi nyt sitten kymppi. Tossa noin. Täältä ei oteta sitten enää mitään. NC. Sieltä ei oteta mitään, kun ei nousut riitä. Silloin meille jää vikavirtasuojan taakse jää vielä. Pesukone. Siihen vaiheeseen. Kolmosvaihe on tuolta käytetty. Pesukone on tuossa. Ja se kytketään, toi pesukone kytketään samaan kuin hellan uuni vaihe. Mikä aiheuttaa sitten sen, että niitä ei voi käyttää samaan aikaan. Ja tässä on sitten mihin mikro muuten tunnen vielä tähän väliin? Toi jää kyllä toi 10 amperi jää kyllä aika tukuseksi. Tai en mä tiedä, mikroaaltouuni, valaistus, televisiot, digiboksit. Se saa olla vikavirran takana oikeesti. Kyllä se hyvä niin kuin pääsääntöisesti tuolla vikavirta on. Yleissähkö, mikro, valaistus, WC, se on märkätila, siellä on hyvä, kyllä tuo vikavirtasuoja oikeasti hyvä on. Pesukone, mitä mun muuta on? Mikroauto, kahvinkeiti, mihinkäs se tumpataan? Häh? Mikro ja kahvinkeitin ei kestä olla yhtä aikaa. Se on niinku ihan selvä. Lyödäänkö se tänne? Siinäks se nyt sitten olis? Tää meidän hieno suunnitelma. Ja tonne piirretään vielä toi päävirtakytki. En mä tiedä mitä se pää. PVR. Siinäks nousu on 25A. Vikavirtasuoja. Jääkaappi, pakastin, kahvinkeitin ilman vikavirtasuojaa. Sekin on jo vähän kyseenalainen, että siellä on se kahvinkeitin, mutta se nyt siihen tulee sellaiseksi. Joo. Kaikki muu
En tiedä. En tiedä kyllä, tää niinku on taas vähän... Ois kiva, kun ois paksumpia johtoja, mutta... Voihan se olla, että toi 25 riittää, pesukone ja toi. Ei se välttämättä 16 amperia nyhdä toi hella. En ole mitannut, enkä ole jaksanut pihtivirtamittaria kaivella, mutta todennäköisesti. Tolleen se varmaan toimis. Mitä mieltä on raati? Toimiiko? Onko tässä järkeä tässä hommassa? Tälleen mä sen ajattelin. Tai joku tällainen siinä pitäisi olla. Kaksi puolikkaalla MMJ:llä ja tätä rataa. En mä tiedä, voihan ne 16 siinä oikein olla. Tossahan noit nyt sitten olisi. Mut tollanen pino sinne listaa nyt sitten tulisi. Semmonen. Siihen tulee syötöt ja tuolta sitten lähtee ja sieltä lähetään sen verran, tai lähetään kahdella eri joholla. Lähetään kaksi kertaa kaksi puolikkaalla syötöt tuolta, niin kuin täältä tänne, tuolta. Ja sitten, mikä siellä nyt oli ennen, niin tuolta raapastaa yksi ja tonne ja loput sitten tuolta ja tuolta. Joo. Näin se menee suunnittelemalla meillä tää homma. Siellä ei kyllä kaikki ole sit vikavirtasuojan takana. Se pitäisi olla melkein kaksi vikavirtasuojaa laittaa tohon, että sit sais, jos haluaisi niinku vikavirtasuojan taakse. Jos nyt joku ymmärtää, mitä tuossa ajetaan takaa, että miksi ilman vikavirtasuojaa jääkaappi pakastin, kun siellä on jääkaappi pakastin. Niin mun mielestä pitää olla varma virransyöttö niihin vehkeisiin. Eli nythän siinä kävisi niin, että mikä tahansa laite tuossa virtapiirissä vikavirtasuojan takana vioittuu, niin se vie myös sitten virran jääkaapilta ja pakastimelta. Tai se vie virran kaikelta. Olkoon se mikä tahansa laite. Ja me ei haluta sitä riskiä, että mikä tahansa random laite, esimerkiksi toi telkkari, vuotaa vähän sen väärää paikkaa, niin se vie kaikelta sähkönä. Ei käy. Sitä vaihtoehtoa me ei hyväksytä. Mutta sitten taas toisaalta, niin onko muuten sellaisia yksivaiheisia vikavirtasuojia olemassa? Eli että olisi vain yksi, siis yksivaiheinen vikavirtasuoja. Eli, ja niitä kaksi kappaletta tonne. Mutta sittenkään ne, ei kun saisiko ne olla siellä sulakkeen ulostulopuolella? Saa, miksei saisi? Saishan se olla. Eli sellaisen ratkaisun mä voisin hyväksyä, että olisi yksivaiheinen vikavirtasuoja erikseen jääkaapille ja pakastimelle ja kahvinkeittimelle. Sen mä voisin hyväksyä, mutta mulla ei ole sellaisia värkkejä. Silloin siitä tulisi semmoinen tilanne, että jos niin kun jääkaappi viottuu tai tulee jännite runkoon ja siihen joku koskettaa ja se aiheuttaa vaikkapa 60 milliampeerin niin kuin vuodon, silloin se jääkaappi olisi suojeltu siinä mielessä, että sieltä et voi kuolettavaa sähköiskua saada. Jolloin siinä tapahtuu sellainen ilmiö, että jääkaapilta lähtee sähköt, mutta pakastin ja kahvinkeitin jatkaa elämäänsä. Silleen se voisi tehdä, mutta kun ei meillä ole sellaisia juttuja.
Ja nääkin. Tässä on muuten semmoinen hauska yhtälö. Pitäisi saada ilmaisiksi tehtyä turvallista. Niin on muuten oikeasti pohtimista ja miettimistä. Mutta toi ei ole ongelma. Mutta silleen sen voisi tehdä niin kuin NS-turvallisesti. Mä en tiedä, onko sellaisia kilkkeitä olemassa, kun en mä mitään tukkulistoja mistään saa, kun mä pääsen niitä kattelemaan. Mutta tällaista me nyt täällä, kuulkaas ihmiset, pohdiskelen. Ja nää on näitä elämää suurempia asioita. Otetaan lisää. Täällä on muuten pyykit tässä pesellä. Otetaan lisää. Juodaan noi kahvit tosta pois. Tämähän on nyt yhden nallin takana kaikki. Tulee tuolta. Mutta tosiaan, kun täällä on tää yleissähkö, toi ja sit vessa, ne tulee yhdestä paikasta. Näin. Eiköhän tää ihmiset vielä iloksi muut tää homma. Näillä mennään.